No niin, moi. Se on Lavi, mukaan pelaaneetilla, moi. Ja tosiaan meikäläinen kävi tässä saleessa. Mä näytän teille, tuolla näette saleen. Tuolla näette tuo saleen. Ja meikäläinen on tässä tuolla kotia käymään pelissä. Mutta tosiaan, kuten jo video oppiko näittekin, niin kyllä. Mä kerron teille, mitä mä sain syntteenohjaajaksi. Elikkä siis, meikäläinenhän sai syntteenohjaajaksi ensinnäkin rahaa, koska rahaa sen miehen tiellä pitää. Ja pitää pysäyttää punaisiin. Punaisiin täytyy pysäyttää. Ja se oli, että tää on taas tämmönen vähän tää video on tämmönen pystykuva, koska mä en oikein pysty kummallaan sellaisia vaakavideoita itse. Joten kannattaa katsoa nää video kännykällä mieluummin. Joo. Tosiaan on tosi vietetty jo näin. Kohta saattais olla vielä pimeämpää, kun menen tonne pimeälle tielle, mutta no, katsotaan. Joo, tuossa saleessa kämmin. Auto. Joo. Niin tosiaan. Mikä näin sai sitten ohjaksi rahaa. Sitten mä sain semmoinen iso kiinteä muja. Miettikä kiinteä muja. Joo, eli kiinteä muna. Sain meikäläinen. Tosi on pimeä, koska tää on aika pimeä. Niin tosiaan kiinteä. Ja joo. Mitä muuta mä sain? No, vlogera. Jep. Ja niin, siinä meni oikeastaan oikein. Ensi vuonna sitten tulee pidettyä olemaan vielä matta vähän kovemmat synttärit, luulisin. Ihan varmasti luulisin ainakin. Ja sitten sain yhdeltä kaverilta lahjan tuolla käyttäpelissä. Mutta en ole vielä aukattu sitä lahjaa, että sen näkee sitten, että mitä siellä on. Se on aika kylmä täällä ulkona. Aika kylmä ilme. Onko täällä joku... Paljonkohan täällä ois? Äsken mä katsoin tuosta... Katsoin tuosta noin helstiä ostajilta, niin siinä oli, että... 3 astetta lämmintä, mutta kyllä täällä tuntuu, että täällä on pakkasta. Myy helekat, mikä ilma. Mutta joo, tosiaan mennään. On tässä kämpille menossa ja näin. Mutta tosiaan joo. Eikä meillä oikeaan tässä sen ihmeellisempää, tuota, tykätkää videosta, jakakaa video eteenpäin ja kertokaa alas, haluatteko, että mitä meillä on tämmöset vähän niinku logitapaa semmoista videoista, että haluaisit, että tekisin näitä lisää. On ihan kiva kuulla ja näin. Joo. Kyllä. Mutta tota, joo. Että leittikä ihmeessä muitakin videoehdotuksia vaan laittaa alas ja näin, mutta eikä mua oikeaan tosiaan tässä sen ihmeellisempää, että mä menen tästä tämpille ja mä menen tähän vähän aikaa tähän linja-auto pysäkille lopettamaan tämän videon. Kuten näette, siinä on joku ihme tommonen linja-auto. Tää on niinku linja-auto asema tai tämmönen katos. Tässä on kannattaa valo, niin lopetetaan tää. Katsokaa vaan mikä mainos tuossa on. Joku ihme tommonen. Oottakaa. Siinä on korja, kattokaa. Vähän tätä mainos. Kattokaa. Siinä on tommonen. Oottakaa, siinä on tommonen
tommonen koira. Mutta joo, tosiaan. No joo, eikö jatkinhan mennä matkaa? Turhaan mä tänne jää tököttämään. Yhä mä tuohon jäin tököttämään. Mutta joo, tosiaan. Kertokaa, että sä avaamme tähän matkaan lisää. Nähdään tämmösiä blogitapaisia videoita. Ja semmoista. Mutta joo, toi meikän puolesta ensi videoon, elikkä tykkää video ja tilaa kanava, jos et ole näitä tehnyt, ja eli siis tykkää videosta ja tilaa kanava, jos et ole näitä tehnyt, ja soit mun puolesta ensi video, moi moi! Moi moi, tykkää videosta ja tilaa kanava. Painaa jompaa kumpaa noista. Mutta joo, se on ensi video.